No niin, morjesta, morjesta. Ajattelin, että mä lähden nyt pikkusen heittää vähän tätä, pikkusen heittelee tätä virveliä. Tää on hankalaa nyt vetää skuutti, täytyy katsoa miten mä skuutilla meen tästä eteenpäin. Mikäs tosta nyt lähti? Mikä hitto täällä nyt menee? Ei tästä tule hevon persettäkään. Sori, nyt joku tällainen metalli lähti jostakin. Joku tällainen metallinen lähti, en tiedä mistä se lähti. Ai se lähti tosta. Liimaus petti tosta noin. No voihan nyt kiasaus. Saamari, kun täällä kaikki menee paskas, kun täytyy lähteä liikkeelle. Skuutit kaatuu, skuutit on turvallaan 2 kertaa ja kaikki menee ihan miten sattuu. Tästä ei tuu mitään. Koitetaan nyt lähteä liikenteeseen. Eli kun tässä hermot on niin riekaleina ja verenpaineet nousee, niin koitetaan nyt lähteä liikkeelle, että tulee sanomista. Päästäänkö me edes minnekään tästä? Joo, ei tästä meinaa tulla yhtään mitään, että skuutit kaatuilee 2 kertaa, skuutit jo kaatuilee tohon. Potkasin sen tossa ovella kumoon ja tossa ulkona se kaatu kumoon ja sitten menee virvelit kohta solmuun tässä, kun lähdetään liikkeelle, niin ei tästä tule mitään. Kun mä ajattelin, että mä menen nopeasti skuutilla, että mä vittin kävellä, kun kävelen kestää niin, että lähtee. Että kun kellokin on jo sen verran paljon, ettei tässä kauheasti ole aikaa mitään. Tässä ei kauheasti nyt mitään heitelläkään, kun hetken heitellään, ihan hetki vain. Eli näin, tullaan tähän näin ja tästä mennään sitten kävellen, tästä mennään alaspäin tällä skuutilla, kävellen sitten tästä näin. Joo, tästä jatketaan matkaa. Mä en osaa yhtään sanoa, tuleeko täällä kalaa ollenkaan, kun täällä tuulee sen verran, että tuleeko täällä mitään nykimisiä tai mitään koittamisia nyt, kun täällä tuulee. Ja kello on 14.34, niin täällä tuuleekin, niin siihen malliin, että tuleeko tästä mitään, tästä hommasta yhtään mitään. Multa lähti virvelistä tosta tämmönen suoja, tosta lähti semmoinen juttu, tosta semmoinen niin liimapin, semmoinen juttu lähti, muovijuttu lähti tosta irti ja niin sellaista. Tuleeko tästä nyt sitten yhtään tästä heittelystä perhana. Tuleeko tästä heittelystä nyt sitten yhtään mitään niin. Se jää nyt sitten nähtäväksi, että tuleeko heittelystä yhtään mitään, että meneekö tää taas ihan, meneekö päin seiniä heittely? Mä en osaa sanoa yhtään heittelystä mitään, että mä vaihdan kuvakkeita, venatkaa mä heitän kuvakkeita nyt vain.
Sori, nyt kun kestää tuon yhden kuvan laittamiseen kesti niin, että lähtee tämän yhden kuvakkeen laittominen mulla kesti niin paljon, että sori nyt vaan kun kestää. Joudutte odottaa, kun mä kuvaa vaihdan. Miten tää kuva? Ei tästä. On tää nyt kyllä niin, että voi morjees. Vastoinkäymisiä on niin pirusti tässä liittyen. Tää pitäisi olla niin, että lähtee ruikauksella kaikki heittelyt ja kaikki menee näpeesti. Ei, kaikki menee ihan miten sattuu. Nyt me saatais nyt vähän heittelyä ees. Näin. Rapalalla. Koitetaan tuota meikäläisen ostamaa rapalaa nyt. Tuota rapalaa, minkä mä ostanut, niin sitä nyt testataan sitten. Että onko siitä mihinkään siitä rapalasta? No kun katsoin ikkunasta, niin eihän tuule. Mut sit kun tullaan tänne, niin täällähän tuulee aika lailla. Tuulee jonkun verran. Sekin voi vaikuttaa tähän heittelyyn tää tuuli. Täytyy kantaa sitten toi skuutti tosta, kun mä yritin taluttaa sen tänne. Vaan kautta mitä vatkaamista toi taluttaminen oli. Se oli sellaista vatkuria toi tai taluttaminen. Se pitää kantaa sitten toi skuutti tänne. Sinne länsi. Tää toimittaa koko kuvake on miten sattuu, niin eihän tää toimittaa kuvake. Nyt! Tällaista heittelyä täällä heitellään ja sellaista voitetaan saada heittelyä. Vähäksi aikaa pitkästä aikaa käydä. Heittelee vaan. Oi, se meni liian lähelle, nyt pitäisi tykittää. Noin. Vaihdetaan kuvaketta.
No niin, nyt mä koitan tätä lahjoituskuvaketta, mikä tuli tää. Tämä. Tässä on tää velikansi. Niin tätä tuli lahjoituskuvaketta mä koitan nyt, kun se tuli lahjoituksella, niin mä lupasin, että mä käyn sitä koittaa jossakin vaiheessa ja nyt mä tänään koitan sitä. Sitten koitetaan. Miten se lähtee? Sehän lähti ihan mukavasti sinne lentoon. Noin, nyt katsotaan taas. Niin kun se ei meinaa lähteä, jotenkin se lähti niin huonosti toi heikki. Nyt kelataan sitä täältä pois. Joo, se meni huonosti. Se meni heti ton siiman kanssa tollain. Siima veti sen huonosti. Oho! Saadaan vähän aikaa heiteltyä tässä. Ja päästään joutuisasti kotiin, niin emme kovin kauaa, kun mä voidaan kotiin tuolla sitten. Joo, ei täältä oikeastaan mitään ihmeempää tuu, että tästä voidaan kohta kotiin lähteäkin, kun ei tässä oikein nappaa näin tuulee. Ja mä en tiedä, onko toi vesi kuinka lämmintä, niin että miten tää tuulee. Ainakin on käyty heittelemässä.
Joo, ei täällä, ei täällä mikään syö. Tuulee liikaa. Jees, nappaa. On nyt sitten koitettu tätäkin puistilta, mikä tuli lahjoituksena. Kiitos vaan lahjoittaneille kuvakkeesta, niin nyt sit on testattu. Mutta ei ole vielä silläkään tullut mitään. Mä en tiedä, mikä semmoinen kuvake voisi olla, millä mä saisin edes jotain yrittänyt. Kun joku laittaa ensimmäisen heiton heittää ja nappaa saman tien, tai sitten on se tietty kuvake, millä nappaa jatkuvasti. Tai nappaa. Mä en nyt ruvennut sitä meikäläisen kalapakkia raahaamaan tässä samassa sählinkissä mukaan tuossa skuutin kanssa. Mä olisin kuitenkin kaatunut sen kanssa, että mulla on kalapakki ja reput ja kaikki vehkeet netissä ja skuuttimia tossa. Niin siitä on tullut sellainen sählinki, että mä en vittu sitä sählinkiä aiheuttaa. Et jos mä kävellen tuun, niin sit mä voin kävellen ottaa sen mukaan kalapakkia. Mutta skuutin kanssa mä en ota yhtään riskiä, että mulla on miljoona asiaa mukana skuutin. Joo, ei täällä nyt nappaa. Tämmöstä heittelyä tää on, mutta ei täältä nyt oikein niinku tuu mitään. Tässä heitellään ja heitellään, mutta mitään ei tapahdu. Ei kala ole tänään syöningillään. Koitetaan vielä kertaheittoja. Pistetään pillit bussiin ja lähdetään kotio kohti, kun ei tätä mitään tuu. Hyvin kyllä lippa ui, mutta se ei mitään tuota tulosta.
Joo, ei tämä syö. Ei edes yhtään nykivää ottaa. Semmosta, että olisi käynyt koittaa, että tuleeko kalaa. Ei oo yhtään ei oo käynyt ottaa kiinni. Joo, pillit pussiin ja menoksi, sano Andi Lenoksi. Tultiinhan nyt tääkin koittaa, tääkin hommasta koittaa, että tuleeko tätä mitään, mutta ei nyt saatu tällä kertaa onnistujia sellaista. Hauskaahan tää on heitellä, mutta kun saisi edes tuloksia, niin se olisi mukavaa. Joo, oikein kesäistä tiistaita vaan kaikille, että nyt on kesä. Se voidaan julistaa jo, vaikka kesäkuu ei ole, mutta se on tässä ihan justiinsa. Olisiko siellä, nytkö siellä on joku? Ei, hei. Ei ollut kaislaa, hiton kaislaa siellä. Tää kaislaa siellä vaan oli tuo perässä. Mä ihmettelin, että mitä siellä on, mutta kaislaa siellä oli vaan tuolla perässä kiinni, kaislaa. Ei ollut kalaa, kun mä luulin, että kala on kiinni, mutta ei se ollut kala, kun se oli joku kaislan, perhän kaisla vaan. Mutta joo. Sellaista oli tämänkertaiset kalapäivät, niin kuin kalayritykset tällä kertaa. Ja näyttääkö se siltä, että ei kai se nyt ala... Wow, nyt on vähän pelastu. Hyvin pitkälle se kyllä lensi, mutta... Mutta tuloksia pitäisi syntyä. Tuloksia, kala tuloksia. Mutta joo, mä pistän pillipussiin ja alan tästä hipsimään kotiin ihan justiin näihin kuviin ja tunnelmiin.